moi. Tähän me laitettiin Fantaa, yksi Fanta-tölkki, sitten vähän herneenkuoria ja se oli muuten mun limsa. sipsiä ja sitten onks täällä sokeria? Mutta pihalle nyt. Voi vittu, kun mä en oo kerännyt huomioon. Ihan sama minä. Herneitä! Laittaa niitäkin. Herneitä, niin laittaa niitäkin tänne. Tämä juon se. Poika. Messikämpä. Noniin, tule nyt sen juomaskaan. Tää oli hyvä. No ei voi olla hyvä herneenkuoria. No niin, vauhtia. Mikä? Vähän varmaan perinnöstä edellä. Ei. Tää on ihan märkä. Hiljaakissa. Kuori. Ja Peeti näyttää, miten tehdään temppuja. Tosiaan tää on meidän eka video ja me ollaan ihan sekaisin. Ei tarvitse ihmetellä, jos menee ihan päin persettä. Oi. Tätäkin on märkä, mutta... No ainakin... No ei täälläkään noilla kamppeilla tuu vaunu. Pitää jousta. No joo. Jospa pidetään pieni tauko näiden pärinöiden takia.